Tervetuloa VMP:lle. Minun nimi on Ossi Tolonen. Olen tässä varamiespalvelulla yrittäjänä tällä Pohjois-Karjalan alueella. Ja valtakunnassa varmaan nyt semmoinen jo alkaa lähestyä 2% työvoimasta, mikä on henkilövuokrauksen kautta töissä. Yritys käyttää hyvin paljon niin kuin meitä joko tilapäisenä tai rekrytointikanavana tai muuta. Niin, eli normaalisti siis silloin, jos sinäkin lähdet siihen töihin, niin sinä olet yrityksen kanssa tehnyt sitten työsopimuksen ja työmaksaa sitten sinulle palkkaa. Sitten jos mennään tähän henkilöstövuokrauspuolelle, niin jos lähdetään, että te olette tulleet työnhakijaksi, niin te olette täällä. Täällä on tämä varamiespalvelu ja täällä on sitten yritysasiakas. Tarve tulee yritysasiakkaalle joskus, tai aika useinkin, että tarvitaan työntekijä. Eli asiakkaalle tulee tarve. Se tarvehan voi olla, että siellä tulee kesäloma. Siellä voi tulla sairauspoissaolo, tämmöinen nopea tarve. Voi tulla tilapäinen piikki. Kun lähdetään töihin, niin pitää se työsuhde luoda. Se voi olla työsopimus joko kirjallinen tai suullinen. Et siitä teidän pitää pitää huoli, että teilläkin on tämmöinen. Tai teille, silloin kun te lähdette tekemään palkkaa vastaan, teille muodostuu tämä työsuhde. Ja tämmöisessä tilanteessa aika useinhan se on, että normaalisti tulee niin kuin tämmöisessä yrityksen ja työntekijän välisessä suhteessa tulee suoraan tästä, mutta silloin kun lähdetään henkilövuokrauksen kautta, niin minä ja teistä joku esimerkiksi, niin me tehdään työsopimus, jolloin te olette työsuhteessa meihin. Myös sitten kerrotaan tälle asiakasyritykselle, että tämmöinen henkilö on löytynyt ja olisi hyvä siihen teidän tarpeisiin. Ja se kertoo, että ok, huomenna 7 aikaan. Ja sitten välitetään se viesti, että 7 aikaan sinne. Ja sitten työntekijä menee silloin, rupeaa tekemään niitä työtehtäviä siellä. Asiakasyritys tietysti perehdyttää ja huolehtii työturvallisuudesta. Tehdään tunnit, mutta sitten ilmoitetaan meille. Meille ilmoitetaan ne tunnit ja myös sitten niiden tuntien mukaan maksetaan se palkka. Mutta taas myös laskutetaan sitä asiakasta niistä tehdyistä tunneista. Vaikuttaa monimutkaiselta ja miten kallista on muuten teille, jos te lähdette työntekijänä näin. Eli tämä on työntekijälle täysin maksutta. Eli silloin niin me määritellään sitten se meidän laskutus siitä tehdyistä tunneista asiakkaalla ja sitten sitä asiakkaalta perityistä maksusta, niin siinä on sitten se meidän se toimintaraha, millä me voidaan tässä toimia. Meidän pitää huolehtia siitä, että työ saatte työehtosopimuksen mukaista palkkaa, työehtosopimuksen mukaiset lomakorvaukset, teillä on tapaturmavakuutukset, eli kaikki tämmöiset työnantajan velvoitteet, niin se on meidän hoidettava ja näin me hoidetaan käytännössä. Pystyy työskentelemään opiskelujen ohessa, tekemään iltavuoroa, viikonloppuja. Joskus jos on, niin kuin sanoit, että sullakin on vapaapäiviä, niin vapaapäivinä, mikä tärkeintä, kuinka monella on paljon työkokemusta, ei varmaan kovinkaan moni nosta tuota kättää ylös. Missä työ näet, jos joku rekryy, Mallin sivusta, kyllä. Se on työvoimatoimiston TE-palvelujen sivusta se. Joo, Monsteri ja sitten toinen alkaa olla yhtä iso. Ne on kaksi niin kuin semmoista isompaa, mitä kannattaa. Niin Monsteria kannattaa käydä katsomassa. Siellä on paljon työpaikkoja ja toinen on semmoinen kuin Oikotie. Menneekö pöydän alta paikkoja? No ei paljon pöydän alta. 90%. 1/10 kerkiä tulla tuohon meihin. Eli kun meille laitetaan hakemus, niin sitten me ensimmäisenä katsotaan tuo meidän hakijakanta. Ekana katsotaan niistä, soitetaan, kysytään lähdetkö töihin. Sitten kun jos se täyttyy suoraan siitä, niin ei sitä keritä laittaa minnekään auki. Eli meille pystyy tekemään, tai itse asiassa meillä on vain ainoastaan sähköisiä hakuja, mutta VMP-osoitteesta löytyy paikka, missä voi tehdä työhakemuksen ja jättää CV. Sieltä myös näkyy niitä avoimia työpaikkoja, mitkä sinne kerkuja tulla. Niin sinne niitä voi hakea, mutta myös sitten toi tehdä hakemus ja jättää CV ja tulla tänne haastatteluun. Ollaan meihin päin yhteydessä. Joka kerta kun mulla käy haastattelija, varsinkin kun on todistukset mukana, niin me ei kyllä katso sen koulutodistuksen. Niin me katsoin ja niistä löytyy hyvin nopeasti se, että mikä tuntuisi olevan henkilön vahvuus ja missä se henkilö olisi voinut ehkä tehdä vähän paremmin joitakin asioita sillä opiskelussa. Jos tekee hakemuksen, niin mielellään tänne haastatteluun ja varautuu pahimpaan, että häiritään työtarjouksia. Aika monelle 100 maksetaan palkkoja vuoden aikana.